Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Aalto-yliopiston professori Peter Lund on ihmetellyt tätä hallituksen toimintaa siinä, että se ei ole esittänyt mitään merkittäviä energiansäästöohjelmia. Siis tarkoittaa nyt teollisuuden ja jotain semmoisia merkittäviä. Koska nyt hallitus on esitellyt sunnuntaina hätäapupakettia, energiayhtiölle tai sähköyhtiölle. Siis kysymys on siitä, että tämä Peter Lund sanoo, että tämä on suunnattu erityisesti Fortumia varten, koska nämä näkymät energiamarkkinoilla ovat nyt hyvin epävarmat. Ja siis viikonloppuna on tullut tämä tieto, joka nyt tietysti olisi voinut ajat sitten jo ennakoida, että siis tämä Uniperi tekee nyt niin hirvittävää tappiota, kun kaasun futurihinta on nousussa ja Venäjästä sitä toimita, täten Fortumin taloudellinen tilanne on heikentymässä. Eli juuri siitä, mitä se Fortumin toimitusjohtajakin pyysi sitä apupakettia, siis taisi olla kuukausi sitten. Ja tämä Lund sanoi, että se on osittain juuri Fortumin tukemiseksi. Fortum siitä todella tarvitsee ehkä ainakin sen 5 miljardia, kukaan ei nyt tiedä. Siis tämä sähkömarkkinat voi kehittyä semmoiseen suuntaan, että semmoisetkaan ei riitä. Joka tapauksessa sitten siinä on tarkoitus olla, että siinä on 30 sähköyhtiötä, jota se takaaminen myöskin sitten koskisi. Eli kysymys olisi siitä, että nämä joutuisivat sellaiseen tilanteeseen, että ne vakuudet ei riitä, jotenka niille tulisi konkurssivaara. Ja nyt sitten mennään eteenpäin. Eli tämän paketin tarkoituksena on turvata sähköyhtiöiden kassavarojen riittävyys. Hallituksen mukaan tilanne eskaloitui viikonlopun aikana. Kyseessä laina, joka kohdennettaisiin sitä hakeville Suomessa sähkömarkkinoiden kannalta keskeisiin ja yli 100 megawattia tuottaviin toimijoihin. Ja sitten valtiovarainministeri Annika Saarikon mukaan, jos ohjelma realisoituisi, se koskisi noin 30 sähköyhtiötä Suomessa. Ja ainakin mitä nyt on tietoja tullut, niin todennäköisesti realisoituu hyvinkin pian. Ja sitten hallitus sanoo, että se on viimeinen keino. Ja paketissa näkyy tämän professori Lundin mukaan myös huoli siitä, että sähköjärjestelmä voisi ilman valtion takaamaa tukea romahtaa talven aikana sähkön ja energian hintojen noustessa. Näkymät talven energiamarkkinoilla ovat hyvin epävarmat. Eli on siis täytynyt tulla semmoinen tieto, joka siis olisi täysin ennakoitavissakin ollut, että tämä homma ei selvitä ilman vakuuksiin. Siis siitä, kun tämä Fortumin toimitusjohtajakin sen sanoi, niin siitä on jo kulunut aikamoinen aika. Ja sitten sitä Lund pitää todennäköisesti, että muutamat energiayhtiöt voisivat tulevan talven aikana joutua tilanteeseen, jossa valtion tarjoama paketti tulee tarpeeseen konkurssin välttämiseksi. Voisi ajatella, että vanhat isot energiayhtiöt, kuten Fortum, voivat tähän turvautua. He tyypillisesti myyvät tuotantoa moneksi vuodeksi etukäteen suhteellisen halvalla. Rahastointitarve kasvaa kovasti isoilla energiayhtiöillä, ja heille voi olla tarve turvata kassavarojensa tämän avulla, Lund sanoo. Ja hallituksen tiedostilaisuudessa ei vielä kommentoitu sitä, kuinka paljon yksittäinen sähköyhtiö voisi lainaa valtiota hakea. Lundin mukaan Fortum voisi tarvita lähes puolet noin 10 miljardin paketista. Fortumin osuus Suomen sähkötuotannosta on noin kolmannes. Vielä ei täsmälleen tiedetä, millainen talvi tulee olemaan. Jos tulee kylmä talvi eikä Venäjältä saada kaasua, niin rahastointitarpeet yhtiöllä kasvavat edelleen.
Lund huomauttaa, että hallitus yrittää tällä keinolla paikata vikaa puuttumatta itse syyhyn. Eli hän kritisoi juuri sitä, että sitä syyhyn ei. Ja tuo ilmeistö tilanne nyt siellä sähkömarkkinoilla on paljonkin huolestuttavampi ehkä kuin sitä myönnetäänkään. Mutta katsotaan nyt, miten siinä käy. Suomen sähkömarkkinoita ovat muihin poismaiden verrattuna huonossa tilassa suuren tuontiosuuden takia. Nyt on kysymys siitä, että sähkömarkkinoissa on jokin vika, mutta osittain hallitus ei ole halunnut lähteä säännöstelemään markkinoilta. Hallitus voi ehkä odottaa, mitä keinoja Euroopan komissio tuo sähkömarkkinoiden rauhoittamiseen. Olen itse odottanut myös sähkön hintakattoa myös yhdeksi toimeksi. Se on todella raju toimi, mutta myös tässä lainan myöntämisen yrityksellä on se pelko, että se vääristää markkinoita samalla tavalla tai pahempaan kuin sähkön hintakatto. Hallituksen tulee olla todella tarkkana, ettei näin pääse käymään. Lund myös huomauttaa, että hallituksen aiemmin esittelemästä energiapaketista puuttuu kokonaan konkreettiset toimet sähkön kulutuksen hillitsemiseksi. Jos saisimme vähänkin kulutusta alaspäin, esimerkiksi talven huippupakkasilla, se pudottaisi sähkön hintaa ja energiayhtiö olisi rahastoinnin tarpeita paljon vähemmän. Kulutuspuolella olisi kannattanut tuoda toimia. Lundin mukaan esimerkiksi teollisuuslaitoksen kanssa voisi tehdä sopimuksia, jolloin sähkökulutuksen hinnan ollessa huippulukemissa joitakin toimintoja voisi korvata korvausta vastaan ajaa alas. Suomen teollisuus tarvitsee noin puolet kaikesta sähköstä. Hallituksen tukitoimit on nyt lähes kokonaan pois energian säästö, huipputehon säännöstely, energian käytön tehostaminen. Kun kulutusta saadaan alas, niin hintakin tulisi alas. Eli tämä professori Lundinkin mukaan tässä on kysymys siitä, että hallitus ei ole selvästikään ryhtynyt ajoissa toimenpiteisiin. Mitään tässä olevia asioita niin ei ole sellaisia, etteikö ne olisi voitu ennakoida. Se, että miten tässä nyt sitten käytännössä käy, niin sen tietysti näyttää sitten tulevaisuus. Mutta kyllä se nyt on selvää, että tässä yritetään peittää sitä Uniperin tappiota. Ja sitä vaan se naamioidaan tämmöiseksi vakuusjutuksi, vaan todellisuudessa se vakuuskin tullaan menettämään, niin kuin monet asiantuntijat on aiemmin sanonut. Me ei vieläkään tiedä sen Uniperin sotkun aiheuttamia kustannuksia Fortumille. Eli se, että tässä nyt ei siis puhuttu, tämä professori Lund sieltä Aalto-yliopistosta haluaa palauttaa sen siihen, mistä tässä perimmältään on kysymys. Ja siis kysymys on myöskin se, että noin 30 sähköyhtiötä, niin niiden käteisvarat, varallisuus, eli se vakuuspuoli, voi heikötä hyvin pian niin, että ne tulevat sellaiseen tilanteeseen, että ne voi joutua todella niin kuin konkurssiuhan alle. Ja nythän me ei tiedetä, kuinka nopeasti tämä kehitys voi mennä. Ja silloin tämmöiset 10 miljardit ei varmasti riitä yhtään mihinkään. Siis kysymys on koko ajan siitä, että on vaarassa, että tämä tilanne kehittyy hyvin nopeasti, hyvin huonoon suuntaan. Ja niin kuin tämä Lund sanoi, niin tämä hallitus ei ole osittanut niitä keinoja, joilla siihen syyhyn paneuduttaisiin. Se vaan niin kuin reagoi ikään kuin tässä paniikissa nyt, kun viikonloppuna tuli tämä ihme tieto ilmeisesti, että se Uniper tekeekin enemmän tappiota kuin on osattu odottaa. Ja se naamioitiin nyt tämmöiseksi yleiseksi energiayhtiöiden vakuuden tekemiseksi. Ja se on tietysti totta, että ne muutkin tarvitsevat todennäköisesti niitä vakuuksia. Ja pitemmän päälle siinä on se tosiaan vaara, että ne muuten tekee konkurssin. Mutta että siis se taustalla oleva ongelma on paljon suurempi, mitä nyt sitten on yritetty tiedottaa. Näin siis professori Lundkin. Ja tässä mielessä nämä minunkin tietoni ilmeisesti ovat sitten, mitä minulle kerrottiin, oikeita. Siinä oli jotain pientä väärinkäsitystäkin, mutta joka tapauksessa se perusasia ei nyt muutu mihinkään.
Eli tässä ollaan ikään kuin taas työntämässä sinne Uniperin rahaa ja koko ajan väitetään, että ei, ja on koko ajan vakuutukset ja vakuudet ja ehdot ja tämmöiset. Kyllä tämä on pelkkää siis silmään sahaamista meidän tavallisten veronmaksajien ihmisten. Ja kyllä se on todellinen vaara, että nämä sähköyhtiöt voivat joutua siis kassavaroissaan sellaiseen tilanteeseen, että niitä pitää sitten tukea. Ja se tuki tuskin sitä koskaan tullaan saamaan takaisin. Ja kysymys on siis aika vaarallisesta tilanteesta tänä talvena. Siis se on todellakin, että koko tämä meidän sähkön saanti saattaa vaarantua, niin ainakin tämä Lundkin sanoi. Tämmöistä mielenkiintoista asiaa on hyvä seurata. Se on mielenkiintoista, että miten huonosti tai miten välinpitämättömästi tämä koko hallinto näyttää suhtautua näihin asioihin. Eli nämä monet professorit, niin kuin Lundkin, on puhunut näistä jo paljon aiemmin ja varoittanut näistä asioista, mutta hallitus tuntuu olevan semmoisessa paniikissa, että se vasta reagoi, kun on ihan viimeinen hätä ja pakko. Mitenkään hyvinkin näitäkin asioita kaikkia olisi saatu valmisteltua, jos se kesä nyt olisi keskitytty ja valmistettu tätä meidän talvea ja syksyä varten. Mitähän kaikkea me vielä joudummekin kokemaan ja näkemään tämänkin hallituksen toimettomuuden tai jälkijättöisen toiminnan seurauksena. Tämä on siitä kummallinen hallitus, että se ei myönnä tekevänsä mitään väärin. Ja sen kannattajat ovat sitä mieltä ja ovat oikein fanaattisesti kannattamassa, että se hallitus on niin hyvä ja hoitaa asiat hyvin. Sitä se politiikka on ja sitä se uskonto on. Silloin se on jo mennyt uskonnoksi. Yleensä kaikki hallitukset ovat kuitenkin myöntäneet jollain lailla tekevänsä virheitä. Tämän hallituksen tukijat ja hallitus on siitä kummallinen, että se ei halua myöntää tekevänsä yhtään virhettä. Ja se on merkki juuri siitä, että jos se myöntäisi, niin silloin voisi paljastua niin moniakin vakavia virheitä, että tämä hallitus menettäisi lopullisesti uskottavuutensa. Ja sen takia näitä asioita pitää salata ja sen takia yrittää peitellä. Tämmöistä se on. En minäkään tämän energia-alan asiantuntija tietysti ole. Meillä on tuolla kommentoijia, jotka varmasti on hyvinkin paljon enemmän perehtyneet, mutta kyllä mä nyt luulen professori tason Aalto-yliopiston professori Lundin jotain tästä asiasta ymmärtävän, ja hänen varoituksensa minusta on paikallaan. Jos haluat olla pohtimassa näitäkin asioita ja oikeastaan syventämässä ymmärrystä näistä asioista, koska nämä on aika monimutkaisia ja ihan tarkoituksella näyttää siltä, että tuo tiedon välitys on niin sekavaa. Hallitus käyttää todella epämääräisiä termejä tai joka tapauksessa ja media, jotenka näistä asioista voi saada aivan ihan vääränkin kuvan. Mutta joka tapauksessa pohjimmaltaan on kysymys siis tässä sen Uniperin sotkun yrittämisestä selvittää niin, että kansa ei huomaa, että sinne taas lisää työnnetään rahaa. Ja sitten se huoli, joka on aiheellinen, että nämä energiayhtiöt, 30, niin ainakin niistä muutamat on vaarassa jopa tehdä konkurssia. Lundin mukaan juuri Fortum on sen verran suuri. Ja nyt jos Fortumi uhkaa tehdä konkurssin, niin silloin valtion on pakko puuttua siihen. Ja se voi olla, että mikään 5 miljardiakaan ei siihen vakuussysteemiin riitä. Aika näyttää, mutta joka tapauksessa, jos haluat tätäkin videota, jos tykkäät siitä ja haluat sitä levittää, niin älä epäröi. Tämä video on käytettävissä ja jos sinä tykkäät, peukutat tai tilaat, niin sen tärkein asia on, että tämäkin
video leviää ja että me päästään keskustelemaan oikein näistä asioista. Meillä oli viisastelijoita ihan tarpeeksi ja kysymys on siitä, että meidän täytyisi tietää, mitä todella tapahtuu, eikä sitä, mitä tämä hallitus meille tarjoilee. Ja media, joka hyvin usein on pintapuolinen ja kertoo vain sen hallituksen version. Nyt onneksi myöskin muita lähteitä on olemassa ja sen takia on hyvä niihinkin paneutua. Me jatkamme tätä, vaikka se kuinka ärsyttäisi niitä, jotka eivät halua, että asioista pohditaan ja pengotaan. Ja semmoinen tyypillinen on se, että kukaan, että te ette ymmärrä yhtään mitään. Eikä me ymmärretä, jos ei meille anneta tietoa. Ja kyllä kun me tutkitaan, niin kyllä me ruvetaan ymmärtämään. Ja usein me ymmärretään sitten yllättävän vaarallisen paljon. Sehän se on, ettei ihminen saisi ajatella, miettiä, kysellä, kyseenalaistaa. Sehän on tämän hallituksenkin valitettavasti politiikka ja sen kannattajia. Me ollaan menossa semmoista yhteiskuntaa, jossa ei saisi ajatella. Pitäisi vaan toimia ikään kuin mekaanisina robotteina. Mutta me ei suostuta siihen, eikö niin? Ensi huhtikuussa valitaan sinne eduskuntaan, ei näitä, jotka sinne on aikaisemmin olleet ryvettyneet näissä kaikissa, vaan ihan uusia ihmisiä ja ihan uudesta lähtökohdasta. Se on ihan sama, mitä puoluetta SDP:ssä, vasemmistoliitossa, vihreissä, kaikissa tarvitaan sellainen vallankumous, että sinne tulee tämmöisiä järki-ihmisiä, jotka niin kuin ajattelee Suomen kansan kannalta asioita. Ja sitä tässä nyt pelätään. Tässä yritetään minuakin leimata, että mun pitäisi sitoutua johonkin puolueeseen. Minusta kaikki puolueet on siinä tilanteessa, että niiden pitää trepata. Joku yksi puolue ei voi asioita ratkaista niin kauan kuin tämä tilanne on se, että puolueessa on näitä tämmöisiä kellokkaita ihmisiä, jotka ovat sopivia, mutta eivät välttämättä päteviä. Ja nyt meillä on se mahdollisuus. Se on pelottava voima niille, jotka haluavat jatkaa sellaista tilannetta, että tämä, sanotaanko tämmöinen rehellinen politiikan teko, niin sitä yritetään estää. Kansan tahto ja ihmisten hyvinvointi pitäisi olla ykkösenä, mutta se ihan paljastuu, että nämä ihmiset eivät sitä asiaa niin näe. Heille vaan kaikki on politiikkaa. Ja politiikka on heille sitä uskontoa ja sitä kulttia. Sehän on tässä paljastunut. Meidän poliitikkojen pitäisi olla palvelijoita. Niiden pitäisi olla valmiit myöntämään silloin, kun ne on vallassa, erityisesti toimivansa väärin. Sehän on oikeastaan se, ei semmoisia poliitikkoja kannata eikä vallanpitäjä ylläpitää, jotka ei valmis myöntämään toimimansa väärin. Ja kaikki vallanpitäjät toimivat joskus väärin. Se on oikeastaan se mitta, että silloin kun toimii väärin, niin et sen tunnustaa, niin silloin on, se on ainut mahdollisuus vallanpitäjänkin korjata suuntaansa ja asioitansa oikeaan suuntaan. Kiitos teille ja jatketaan tässä vaan innokkaasti eteenpäin, vaikka siis tuntuu jo joskus ihan turhauttavalta tämä tällainen toiminta, jossa tämä koko ajattelu, itsenäinen ajattelu yritetään estää tällaisilla kliseillä ja tämmöisillä asioilla, että te olette tyhmiä, kun ette ajattele niin kuin me. Mutta se asiahan on niin, että ihminen pystyy ajattelemaan, ottaa selvää asioista ja juuri sitä kai ei haluttaisi. Otetaan selvää, mennään eteenpäin ja puhutaan näistä vaikeistakin asioista ihan avoimesti. Mennään eteenpäin te ja me. Kiitoksia oikein paljon ja kaikkea hyvää. Hei hei.